Onpa hieno aamu tässä kuvailla täällä Marketan puistossa. Nyt on jo nyt 8. heinäkuuta ja tosi rauhallinen aamu. Täällä ei ole ketään ollut ja ihan hyvin tässä kuvauksetkin meni, että taas tuosta pienemmästä kamerasta loppui akku, että siinä on aika huono akkukapasiteetti, mutta muuten oli ihan hieno lentää. Kyllä se jännittää koko ajan, että se vähän rajoittaa luovuutta, mutta ei auta. Hienoa on kuitenkin lennellä ja kuvailla, kun täällä ei ole ihmisiä eikä pelota, että törmäisi johonkin. Eikö jatketaan vaan treenejä. Näiden kuvauspaikkojen etsiminen ja ratojen miettiminen etukäteen on aika tärkeää, että tämäkin väylä, mikä tässä on, niin ei ole tosi helppo tuollaisella FPV-droneella tulla tähän. Varsinkin tuolla isolla en uskaltanut tulla, mutta pienemmällä menin tästä lävitse. Näyttää helpolta, mutta käytännössä aika vaativa operaatio. Tämmöisetkin väylät on mahdollista lentää, mutta vaatii aikamoisen toisen kaverin, että ei tule ketään vastaan, kerran siinä voi tulla turma, jos tommonen iso drone törmää johonkin. Eli kaksi kaveria tässä pitäisi olla, jos tämänkin väylän tästä lentää kovalla vauhdilla. Täällähän on tosi hienoja maisemia, tosin nyt täällä on lammet aikamoissa levässä tai mitä toi aine tuossa oikeasti onkaan. Rauhallinen aamu kaiken kaikkiaan. Täällä kentällä on tullut pyörittyä viime kesänä tosi pienellä dronella, nyt vähän isommilla ja sitten tosi isolla näin meikäläisen taitotasoon nähden. Tää on kyllä hieno paikka ja varsinkin nyt kun täällä ei ole ketään näin aamulla, niin tää on hyvin rauhallinen. Mutta niin kuin sanoin, niin kaveri olisi kyllä hyvä olla näissä mukana. Muuten tää on vähän vaarallista hommaa. Ain't no motherfucker in this world can do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, ouch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I'll be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, nah, fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running sh** right, see. And I ain't playing games, I create my own lane. Making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness.